morjesta päivää. Tervetuloa tähän mun arvosteluvideoon. Mulla on tänään 4 tuotetta, mitä mä ajattelin vähän arvostella. Katsotaan miten se sujuu. Jos se on ihan paskaa, niin mä en laitais tätä videoa tonne julkisuuteen, mutta jos se on jotenkin edes hyvä, niin katsotaan. Ensimmäisenä niin mä käydän tää Rubens Boulder 2 teltta läpitte. Eli se on tommonen kupoliteltta, 2 hengen tarkoitettu. Siinä on siis tosiaan 2 sisäänkäyntiä molemmin puolilla. Sitten siinä on ilmaottoukko tuolla. Ja toinen on nyt sitten tuolla noin. Katsotaan näin, niin nää apsidin eteistilat on kyllä tosi hyviä. Olen tykännyt. Tuohon mahtui hyvin. Yksi rinkko jos haluaa, tai nyt tämmötti mitä mulla on, kun mä olen yksinäni täällä. Ja kengät. Tähän pystyy tekemään ruokaa hyvin. Tää on tämä auki, niin se on suoraan ylöspäin. Siinä saa pidetty kengät ja kaikki. Mennään toiselle puolelle. Sama juttu. Noin hyvin se rinkka sinne mahtuu. Vähän vetää vähän siistimmin. Vähän siistimmin kun ton kattoo, niin tähän saa vaikka ihan omat tavarat tuohon ja toiselle puolelle. Sitten mennään tähän sisätilaan. Tää on lukujen perusteella tosta tänne niin 20, mutta kun mä menen tähän makaamaan, niin mulla ottaa päät ja mä olen 180 pitkä vaan, ja mulla ottaa sitten tähän kiinni, että jos tuulee vähän sen, niin mä sakkaan pää tohon seinään. Mut tuulee ihan jees. Sit kun sä katot, niin tää on aika hyvä pituus. Tää pystyy hyvin täällä istumaan selkä suorana ja muuta. Hieman tyytyväinen. Sitten tässä on myös se, että tällä ei mitään semmoista narua, mihin saisi niinku roikkuvan tavara kuivumaan. Että ei ole tämä päällispuoli. Tässä kiertää helkkari hyvin ilma. Mut se, että sit pitäisi pistää tohon kiinni aina jotain niinku tavaroita. Et toinen on se, että mä pistän tässä joka kerta laittaa erikseen aina, no kun narut menemään tuolta poikki tai tässä sisäpuolelta poikki tähän näin, niin sit saisi kuivumaan jotain hikisiä tavaroita sun muita, mitä pitäisi käyttää seuraavan päivän. Itse pystytys on yksinään se ei ole niinku, se on helppoa, mutta se ei ole mitenkään niinku nopeeta toimintaa, koska tässä on erikseen tää hyttysteltta ja sitten on toi ulkopuolen teltta erikseen aina. Et mä en ole nyt keksinyt vielä tällä reissulla, niin miten mä saisin sen niinku pitämään yhdessä. Et jos on tuulinen keli tai sateinen keli, niin sit yksinään on tosi veemäis laittaa, kun tää pystyy. Mut muuten niin kyllä se onnistuu. Onnistuu kyllä hyvin. Mut jos on tosiaan sateinen keli, niin kyllä tää tulee kastumaan tää sisäteltta aika hyvin. Tilaa ihan mukavasti. Kyllä mä uskon, että tähän 20 menee tosi hyvin, mutta yhdellä henkilöltä on todella mukavaa. Et kyllä mä itse tykkään, että on vähän enemmän tilaa tää liikkuu ja näin. Mä annan melkein 9-10 tältä teltalle, mutta tivallusteltalle. Kyllä mä suosittelen tämän ostamista. Seuraavaksi Hellsportin Rako Spring Pro Long Lefty untuva makupussi. Tää on tosi hyvä ollut mulla nyt täällä. Et tässä on nää komfortti on 5 astet, limitti 0 astet, extreme miinus 15 astet. Et varsinkin täällä on ollut nyt semmoista 4-6 astet öisin lämpötila, niin mulla on ollut lämmin täällä. Mä oon kalsarit T-paita päällä vaan tuolla ollut lämmin, että hyvin pitää. Ja sit se mikä myös tässä tosi hyvä puoli on se, että tää pakkautuu tosi pienen tilaan, niin kuin kaikki niin nämä untuvan makupussit kuuluukin. Että mä suosittelen niin kyllä panostamaan makupussin tosi hyvin. Että mä olen nukkunut paljon paremmin öitä, niin kuin mulla on ollut parempi makupussi. Mä voin vielä näyttää, kuin pieneen tilaan se menee. Näin pieni se on. Se on vähän isompi kuin mun pää, mutta mulla onkin pieni pää. Mutta joo, mä suosittelen kyllä niinku untuva makupussiin sijoittamista ja kyllä sitä Hellsporttikin on tosi hyvä. Tästä tulee mukaan myös semmonen verkkokassi. Tästä kun mä lähden vaellukselta pois, niin otan tuolta pois, heitä semmosen iso verkkopussi, niin saa olla siellä leveästi, niin se ei kasannu näin. Es, suosittelen. Tääkin menee varmaan 9-10 makupusseissa. Sitten kolmantena on Siitu Summitin itsestään täyttyvä tämmönen makualusta.
mä sanon itsestään täyttyvä, koska kyllä se täyttyy itsestään, mutta se ei ole mikään nopea. Että. Tää on myös vähän isompi, tää tila. Mutta tota, niin ei noissa makuualustoissa nykyään varmaan, että ei ne kauhean pieneen tilaa saa menemään. Että ne vie aina jonkun verran tilaa, mutta ei tääkään mitenkään paljon vie tilaa. Noin, se on siinä. Lämmatti. Mä vaan aukasen ton. Toi rupee ottaa ilmaa itteensä sisälle. Ja siinä nyt sit vaan odotellaan, kuinka uusi menee, että se täyttää itsensä. Tässä menee jonkun aikaa, mä vähän nopeutan tätä. Joo tota, autetaan hiukan tosta kun painaa, niin se saa ehkä vähän enemmän ilmaa myös, niin se hiukan nopeutuu. Noin. Se ei enempää ota ilmaa itteensä. Se jää vähän tämmöseksi niinku löysäksi. Mä tykkään vähän, itse tykkään vähän enemmän tota noin, että siinä on enemmän ilmaa, mutta joo. Et kyllä se täyttyy, mutta tosi hitaasti. Ja sit, tässä on myös se hyvä puoli, että tämä on kiinni, niin sieltä ei tule ilma pois. Sitten vaan puhaltaan tämän täyteen ja niin täyteen kuin itse haluaa. Sitten se on ihan hyvä. Sitten tässä on myös tämmönen pillow lock systeemit. Täällä tuli tämmösiä nelisen kappalet tämmösiä tarrasysteemejä, että kun ne heittää tohon, niin sä saat sun tyynyn pysymään kiinni siinä. Mut kun mä käytän itse aina näitä vaatesäkkejä tyynynä, niin en mä niitä tarvi pitää kiinni. Tää on myös semmoinen, tää malli on tämä, että se on niinku kapeampi täältä jalkopäästä ja vähän leveämpi täältä yläpäästä. Se, että mä en oo mikään maailman levein ihminen, niinku näkyy. Ja mä menen tähän makaamaan näin. Joo, olkapäät on, mutta sit kun pistä kädet alaspäin, niin sit kädet kyllä menee ne tuolta ylitte. Mut muuten, ihan tyytyväinen. Ja sit kun mä olen nyt... Mä en tiedä, mä en kattonut yhteen, kuinka pitkäksi mä otin tämän, mut... Mulla nyt pää on tässä tyynyn kohtaa, niin mun jalat on vähän ylitte. Voisi olla vähän pidempi ehkä tää vielä, mutta no. Ei voi valittaa. Mä en itse katso sitä pituutta kunnolla, niin ei voi valittaa. Mutta joo, mä annan tälle 7/10. Ihan hyvä. Jota voisi vähän parantaa vielä tässä, mutta joo. Sitten viimeisempänä, mutta ei vähäisempänä, niin tää kirja, mitä mä nyt luen. Eli Peter Wollebeenin Luonnon salainen verkosto. Hyvin mielenkiintoinen kirja. Tämä kertoo siis siltä, että miten koko maailma on yhteydessä toisiinsa. Kaikella tapahtumilla on syy-seuraussuhteena seuraavaan tapahtumaan. Miten ihminen sisältyy tähän luontoon, miten madot sisältyy luontoon, miten madot sisältyy villisikojen luontoon. Ja tämä on tosi mielenkiintoinen kirja. Tämä on vähän tämmöinen niin kuin luonnonsuojelu aiheinen kirja, että pitäisi suojella luontoa paremmin, että se käy vähän kiinni siihen, että metsästykseen ja vähän ilmastonmuutokseen ja vähän niin kuin ihmiseen, mitä ihminen on tehnyt, miten ihminen on vastuus periaatteessa melkein kaikesta tässä maailmassa tapahtuvasta luonnonmullistuksista, että luonto kun muuttuu, niin ihminen on melkein aina siihen vastuussa siitä. Mut hyvin mielenkiintoinen asia, että kannattaa lukea. Saksasta oleva tämmönen luonnonsuojeluihminen, kenellä on vastuussa tämmösiä kansallispuistoja sun muita, mitä hän ylläpitää tuolla Saksassa. Niin. Jos yksi eläin lähtee pois tietyltä alueelta, niin miten se vaikuttaa kaikkiin muihin eläimiin, jotka sillä alueella myös on. Ja aika paljon tämä käy kiinni metsästykseen ja susien. Ei itse metsästys ja eläinten tappaminen ei ole huonossa, mutta se niinku ruokkiminen tämmönen on vähän huonoa. Ja sitten tää, että susien lisääntyminen on vaan hyväksi aina, joka paikkaa. Mistä mä olen itse samaa mieltä. Sudet on hienoja olentoja, niin niitä pitäisi olla aina enemmän vaan. Että ne ylläpitää sitä järjestystä luonnossa paremmin kuin itse asiassa ihminen.
Mä suosittelen, että täältä kannattaa lukea, jos on kiinnostunut tämmöisestä luonnonsuojelusta, miten niin kaikki on yhteyksessä, koko tämä meidän maapallo on yhteyksessä toisiinsa. Tämä on myös siltä vaan kivaa, että koska mulla on tämmöinen vakava lukihäiriö itselleni, niin tämä on helppolukuinen kirja myös siihen suhteessa, että mä pystyn lukemaan. Mä olen nyt vähän päällä puolet lukenut tässä muutaman päivän aikaa ja näin. Tässä on myös se hyvä, että täällä on aika paljon faktatietoa, niin ne kaikki faktatiedot löytyy, niiden lähteet löytyy täältä takasivulta. Ja mä annan tälle kans, mä annan 8/10. Tää on siltä vaan, että se vähän on tommonen, missä sanoisin, että syyllistävä ihmisiä kohtaan, mutta ei se mitään. Niin se on hyvä. Noin, siinä oli mun tuotoarvostelut. Katsotaan, miten se sujuus. Jos ei sujunut hyvin, niin te ette tosiaan näe tätä pätkää, mutta joo. Tuotteet, kirjat lukumattomat, on semmosia ollut vähän kalliimpia tuotteita. Et mä olen huomannut sen tässä mun elämän varrella, niin että tää halpa vaan ei ole hyvää. Jos on vähän kalliimpi tuote, niin kyllä sen huomaa heti siinä. Et se on paljon parempi se kalliimpi tuote. Mutta joo, kiitos kun katsoitte. Tykäkkää, kommentoikaa, jakakaa, tilatkaa. Tehkää ihan mitä haluatte. Pakko et tähän, jos ei halua. Mitään ei ole pakko tehdä. Mutta kiitos ja moro!